Tekoäly on tämän ajan sähkö vaikutuksiltaan samanlainen kuin sähkö oli vuosikymmeniä sitten, kun se teki läpimurron yhteiskunnassa. Se, miten sähkö aikanaan vaikutti jokaisen yksilön, jokaisen meidän elämään, mitä kaikkea se toi. Ihan samalla tavalla tekoäly tulee helpottamaan meidän arkea, tulee tuomaan sinne iloa, tulee tuomaan paljon uusia asioita, joista on syytä olla kovin innoissaan. Suomelle tekoälyaika tulee olemaan suuri potentiaali, suuri mahdollisuus sen takia, että Suomi on yhteiskunnallisesti hyvin rakennettu. Meidän julkisen sektorin digitalisaatio on kunnossa, meidän yrityksissä on osaamista, meidän koulutusjärjestelmä on kunnossa. Suomi on yksi johtavia maita kyvyssä hyödyntää tekoälyä. Ja se, miten me sitten tekoälyä kykenemme hyödyntämään yritysten kilpailukyvyn kehittämiseksi, julkisen sektorin palvelujen rakentamiseksi niin, että ne palvelevat kansalaisia ja yrityksiä paremmin. Miten me ymmärrämme tekoälyn vaikutukset työhön yksilöiden osalta ja sitä kautta vaikutukset yhteiskuntaan? Ne on niitä kysymyksiä, joita tekoälyajassa Suomen pitää, niihin pitää hakea vastauksia. Ja toimenpiteet tulee käsittelemään asioita 8 avainalueen osalla, jotka tällä hetkellä on määritelty. Liittyen yritysten kilpailukyvyn tukemiseen, liittyen kykyymme rakentaa loistavia tietovarantoja, kykyymme nostaa kellotaajuutta silloin, kun pitää tehdä läpimurtoja, kykyymme rakentaa osaamista kaikilla eri tasoilla, yhtä lailla huippuosaamista kuin koulutusta, saada huippuosaajia Suomeen. Julkisen sektorin palvelut niin, että meillä on ennakointikykyinen yhteiskunta ja miten me olemme vaikuttamassa tulevaisuuden tekoälyagendaan kaikilla niillä kansainvälisillä foorumeilla, joilla on merkitystä. Jos yksi asia pitäisi muistaa, niin se on se, että me emme tee tätä siiloissa, tätä muutosta. Me tarvitsemme uuden tavan tehdä yhteistyötä yritysten välillä, yritysten ja julkisen sektorin välillä, julkisen sektorin eri sektoreiden välillä ja tällä tavalla oppia muita nopeammin soveltamaan tekoälyä oivaltavasti.